Tunnetuimpiin suomalaispelaajiin NHL:ssä kuuluvan Teppo Nummisen pelinumero 27 jäädytettiin viime yönä Phoenixissä juhlallisin menoin. Nummisen lisäksi suomalaispelaajista vain Jari Kurrin pelinumero on jäädytetty NHL:ssä. Tähän päättyi Teppo Nummisen huikea jääkiekkoura. Kaikkien aikojen suomalaispuolustaja jätti tunteikkaat jäähyvästi ja siirtyi samalla NHL:n suurten nimien joukkoon. I would like to thank my parents, my brother and sister, my wife Anne Marit and my three wonderful children. Without your love and support, I wouldn't be here tonight. Hieno seremonia. Minkälaiset fiilikset? Hieno oli hetki ja paljon tuli hienoja muistoja mieleen ja hienoja aikoja. Ja kuinka hieno peli jääkiekko on, niin se oli tosi liikuttava tilaisuus. Nummisesta ei löydy pahaa sanottavaa. 20 kautta kestänyt ura NHL:ssä oli komea ja Numminen tunnetaan herrasmiespelaajana, joka antoi aina kaikkensa joukkueelleen. Tamperelaislähtöisen puolustajan meritit kestävät vertailun kenen tahansa pelaajan kanssa. Lopettaessaan hänellä oli eurooppalaisista pelaajista eniten otteluita. He's the best defenseman to play for the organization for the 20 years that he played. The guy was just the most consummate professional and the consistently elite, and absolutely every single day was his best. I don't care what was going on around him, every day he was the best that he could be, and that was very elite. And if you needed a big goal, he'd score a big goal. If you needed the top line shut down, he'd shut down the top line. So a consummate professional and did everything the right way. Stanley Cup jäi haaveeksi, mutta Suomen maajoukkuessa luottopakki osallistui 4 olympialaisiin, joista tuliaisina 3 mitalia. Omistautumisesta jääkiekolle parhaiten kertoo tunteikas haastattelu Torinossa hävityn olympiafinaalin jälkeen. Tämä hopea, joka roikkuu tuossa, on ehdottomasti voitettu hopea. On joo. On. Tämä on... Oikein paljon kiitoksia ja hyvää jatkoa. Nummisen paidan jäädytys oli piste I päälle mahtavasta kiekkourasta. Kotiareena Phoenixissä palvoi aidosti sankariaan. Pelasihan hän joukkueen paidassa peräti 15 kautta. Bobby Hall, Dale Hawerchuk, Thomas Steen. Miltä se tuntuu, että oma pelipaita ja oma nimi näkyy tuolla näiden herrojen vierellä? On se suuri kunnia ja kyllähän se on semmoinen pieni ylpeys on taustalla, että on nimi tämmöisten kaveritten joukossa, että kaverit on aivan huippupelaajia ollut ja ei voi olla kuin kiitollinen, että tämmöinen tilaisuus ja tapahtuma ja kunnia osu kohdalla, että hieno homma ja hienot muistot tästä jää kyllä loppuelämässä.